eivät he usko, vaikka kuollutkin nousee haudastaan. Minua on puhutellut Raamatun kohta rikas mies ja Lasarus jo pienestä pojasta lähtien. Siis se on tarina rikkaasta miehestä, joka elää ylellisyydessä talossaan. On lihaa, on rypäleitä, on hyvää musiikkia, viiniä, laulua, varmaan naisia, kaikenlaisia. Oikein turpean yltäkylläinen elämä. Syöttelee sydäntään. Hänen portin pielessään viruu köyhä Lasarus. Raamatun Luukkaan evankeliumin mukaan jopa koirat käyvät nuolemassa hänen paiseitaan. Tämä otti pikkutimoon aikanaan hyvin kovasti, että oliko paiseita, joita koiratkin kävivät nuolemassa. Se on kuvaus siitä, että miehellä meni todella huonosti. Hän oli köyhä ja sen lisäksi myös sairas. Kukaan ei hänestä välittänyt. Mutta ajan oloon molemmat kuolivat. Joutuivat niin sanotusti toiselle puolelle. Ja kuinka ollakaan, rikas mies avasi silmänsä Tuonelassa. Ja hänellä oli huono olla. Siellä oli kuuma, siellä oli lämmintä, siellä oli tukalaa. Ja hän loi katseensa ylöspäin ja näki semmoisen juovan, eli tavallaan erottavan kuilun takana Abrahamin ja tämän Lasaruksen, köyhän Lasaruksen, paremmalla puolella. Ja hän huikkasi sinne, että lähetäpä se Lasarus tuomaan vähän vettä tai kostuttaa mun huulia, kun täällä on kovin kuuma. Abraham sanoi, että kuule, tässä on juopa välissä, että ei toi Lasarus pääse sinne sun tykös, että sä sait aikanas hyvää siellä maan päällä ja Lasarus huonoa ja nyt on osat vaihtunut. Että ei käy. Rikas mies häkeltyy hieman, mutta sanoo kuitenkin, että mulla on kuitenkin veljiä, että menkää kertoon sinne veljille, että ei heille kävisi niin kuin mulle on käynyt. Johon Abraham sanoo, että heillä on opettajat ja profeetat, että kuulkoot heitä. No, mies ei anna kuitenkaan periksi. Yksi asia minua hämmästyttää kovasti tässä rikkaassa miehessä. Hän ei näytä tuntevan katumusta, eikä hän pyydä armoa. Mutta hän pyytää vielä, että jos joku kävisi kertomassa, vaikkapa Lasarus, että näin voi käydä. Että kyllä ne varmaan uskoo, jos kuollut nousisi ja kävisi kertomassa. Kristus on itse noussut kuolleista ja Kristus itse kertoo tämän vertauksen. Eivät he usko, vaikka kuollutkin nousee haudastaan. Tämä on vakava tarina, mutta mä haluan kuitenkin olla myönteinen ja rohkaiseva. Meillä on valinnan vapaus. Meillä on valinnan mahdollisuus. Meillä on myös Kristus, joka pitää meidät Lasaruksen puolella. Ja tämä Lasaruksen puolella oleminen ja eläminen on syytä aloittaa jo täällä maailmassa. Koska sitten lopulta usko meidät pelastaa. Usko pois.